Keravan terve. Ihmiset tekee joskus mieli pikaruokaa, mutta mikä on pikaruoassa se pihvi? No meidän mielestä se on kunnon liha. Kokkikartanon pihvit on ihan kokonaan suomalaista naudanlihaa. Ja lihaa sen on makkarankin oltava. Snellmanin chorizo-makkara on kotimaista possua ja naudanlihaa. Ja näihinhän voi laittaa sitten ihan mitä tykkää. Tai nauttia keravalaisittain. Nyt on meillä monta näitä nopeita. Kokeile äkkiä.